Ollaan Moona ja Linda. Linda ja Moona. Tervetuloa meidän vlogiin. Mulla on jotenkin tosi vaikea puhua tähän kameraan silleen, että mä en niinku osaa luonnollisesti. Ei se mitään puhua välttämättä. Mut voitais puhua siitä, että mitä me äsken tehtiin. Vaan mitä me tehtiin ennen sitä. Mihin me ollaan menossa huomenna. Amsterdamiin. Mä näen nyt sua. Eli me ollaan yhtäkkiä Amsterdamissa. Pilvistä. Mä en tajunnut. Meidän eka ravintolavalinta ei kyllä mennyt ihan nappiin. On hyvää. Can I please have the ham and cheese toasty? Jännittääkö? Ai mikä? Se, että jos ne on jonkin maailman parhaimmat ranskalaiset. Aika epin. Kyllä mä veikkaan, että ne on näitä... Ja vitun hyviä. Onko? Just parempia kuin ollut. Jep. Vörtti. Tuolla näkyy ne sun ostokset taustalla. Ville on vähän tilaillut. Tähän pitu iso. Niin on, mutta se kuuluu vähän sitä iso. Mikä oli hauskointa Amsterdamissa? Mä en tiedä. Yllättikö mikään? Ehkä se, että kuinka paljon ihmisiä. Niin, älä. Mä otin taas tosi hiljaisesti. Mä ollaan olla ihan rauhasta. Jep. Tulisit sä uudestaan tänne? En mä tiedä. Siis en mäkään oikein. En mä kyllä. No, kiitos. Me ollaan Turussa, Ruissi-viikonloppu ja nyt mä oon menossa kohti Brysymiä ja Villen keikkaa. Keikka Brysymissä ja ois tarkoitus niinku vetää vittu kova keikka. Joo, jatketaan. Siinä on Suomen kovin tuottaja. Turku mitä kuulla? Onks hyviä herneitä? Missä on mut top 1? Niin on, missä on, mutta on tänään top 1. Onks hyviä herneitä? Vitu ei. Tää on kesäaika. Mä oon halunnut nyt monta päivää. Mä menisin velismän tilaa Voltista. Mun piti joku 5 kertaa tilaa, mutta sinne unohdin tilaa en. Kattokaa mistä. Hesestä tietenkin. Ei tää on Mäkki. Ai Mäkistä? Ei täällä ole. Eiks Turussa pitäisi aina tilaa Hesestä? Ei ollut. Ei pystynyt. Mä sitten tilaa kyllä Hesestä. No. Mäkki it is. Vai mitä J-Lo? Joo. Pitäisi ottaa Mua. juusta hampari. Vai niitä... Hyvä. Joo, tulee joo teille kans. Kato härmistä, kato. Ollaan lähes Viroon kuvaamaan Villelle, tai siis Ei, Arekselle musavideo, missä Ville on
mukana. Mä oon huukis. Ville on huukissa. Just lähti Botski stadista. Wait, let's roll camera. Yes. Camera rolling. God damn. Kädessä, me otetaan niinku selfie. Se lähtee Aa, siitä on hyvä idea. Toi tulee näyttää vitu hullut. Jep. Jengi on, mitä? Ja miksi ne on jossain veneessä, mikä on auton perässä? Siinä. A year ago I dreamed of making some Finnish music video and now I'm here. That's fucking awesome. Yeah, next year you're gonna have many after this one. I promise you. Hyvä fiilis. Nyt se on tehty. Hyvä pojat. Jaksoitte pysyä positiivisina. Positive vibes over everything. Kyllä. Always remember to smile and trust your gut feelings. Yes. Yes, really nice. Really nice. Päivä purkissa. Jep. Mulla on taas nälkä. Niin mullakin. Ihan hirveän nälkä. Mikä on J-Lo? Niiko ja Ärmistä. Huomenta J-Lo. Minäkö tekee musaa? Helvetin kylmä. Et edes koputtanut. Huomenta. Ei ole muuten minkäänlaista reaktioa mihinkään. Se on tässä. Se on ihan hulluna noi. Mulle sinne peräs kopioihin. On nyt putki 150 päivää. Tuot lähtee kunnon tiekö. Jep. Eiks tää on Ville? Tää jos joku on ollut ikivilla, miksi niin tää on? Moro. Se olisi kaupan kovin tuottaja. Helmit se motherfucking alakaivo. Moikka, tässä on Joe L, tietysti. Oliko niin? Hei, tää. Äijä lähtee. Joo, tää lähtee molemmat. Sitten hymiä. Toivottavasti pian. Heti kun mä opin 3 päivää tänään me ollaan matkalla Kotkaan meripäivää tähän sijaan. Siksi on pilli. Tulee sairaskeikka. Me ollaan tosiaan, mä en tiedä sanoinko mä, että me ollaan Raumalla keikalla, eli Villen kotikaupungissa ja... Perfect. Onks kiva olla Raumalla? Oh. Näytä hauvis. Eikä näytä. Noniin. Hyvä. Hauvikset. Hyvä. Me ollaan menossa tänään Järvenpäähän. Ville menee fiittaa Ikkeä. Jo kohta lähetään.
Mä vähän kuvaan sieltä sit matskuun, niin näette tekin. Onneksi on nyt mukaan, äijä varan suhu. Elä mukaan mun kauna. Suoraan vasentaa. Vasenta frente sun vaikka hyppäisilee samalla. Mä tiedän, kun mä tiedän. What you telling me? What you telling me? I can lie to let me. I don't wanna hear you say what you said to me. I can find your way to enemy. Whipped up, bring the dinner, dropped up, then I made a pass. No nyt kun kävi klassikot, ollaan lähes keikalle ja kamera unohtui. Mutta onneksi kerettiin käydä hakessa kamera Seinäjoki. Vittu täältä me tullaan. Kattokaa tää äijä. Tää haki sen kengän. Mihin sä hait? Mitä sä hait? Kerro mitä sä hait. Kerro mitä sä hait. Okei. I see. Okei. Aha. Let's go. Vittu äijä tässä. Onks se? Kaikki. Pitää peijää tälle ja ei ole sun NFT. Tää on kuvannut se. Se omistaa sen jutun. Kuka ei maksamassa mistään mitään. Yeah.